Keskus. Alue eristetty. Tarkoittaa koulutusalaa auki alueella. Epäilty. Vitu hitti! Ei. Moi. Miten sä nyt jo tulit? No ei vaan huvittanut olla enää. Ei huvittanut. Sulla on mitään syytä tulla kotiin ennen kuin koulu on oikeesti loppunut. Oskari! Ai vittu. Vittuako tuijotattu auttaan? Mitä sulle on käynyt? Mä kompastuin tohon vitu oksaan ja nilkka varmaan meni tai jotain. Meidän pitää näyttää toi kyllä lääkärissä. Ei. No joo, toi on aika syvä toi haava, meidän pitää mennä päivystykseen. Ei me minnekään päivystykseen, kyllä mä pärjään. Toi on tikattava toi haava. Ei voi jumalauta, ei me mennä minnekään lääkäriin. Ja mistä vitusta sä edes tulit? Mene takas sinne. Okei. Mä lähden minnekään lääkäriin. No joo, ei mennä sit, mut johonkin meidän pitää lähteä. No tonne. Pakko kysyä, että miksi sä edes oot täällä. En mä jaksanut olla enää koulussa. Miksi sä et vaan mennyt kotiin? Menin mä ekaan, mut ei vaan huvittanut jäädä sinne. No entä miksi sä... Ennen jatkokysymyksiä, saaks mä tietää kuka sä oot? Hilda. Moi Hilda. Moi. Oskari. Moi Oskari. Se on hän. Sä oot niin oikeassa. Ehtoota taloon. Me ollaan vaan ohikulkumatkalla tässä. Mun nimi on Joda, vaikka mestari Jodaksi ne kutsuvat. Mutta kavereiden kesken Tapsa.
Tapsa. Kutsukaa vaan Tapsaksi. Alkaa minua säikähtäkö. Minähän tässä vaan siis porisin puiden kanssa. Ne on kuulkaas erittäin juttelevaa. Niillä on paljon asiaa näillä puilla, jos vaan osaa kuunnella. Ja kivillä myös. Kivillä varsinkin. Kokeilkaapa vaikka joskus. Älkää menkö! Tiedättekö te edes minne te olette menossa? Eihän tuolla ole mitään muuta kuin metsää ja suota ja metsää ja suota ja metsää ja suota ja metsää ja suota. Ei siinä ole mitään järkeä mennä tonne päin, tarkoitan. Ellei ole niin kuin minä asunut täällä tuhansia satoja vuosia. Itse asiassa oppinut keittää aivaallista männynkaarnan keittoa siinä ajassa. Maistakaa Ehkä me jatketaan tästä eteenpäin. Ottakaa kupille. Ei ollut tarkoitus häiritä tai mitään. Seis! Ette tonne voi mennä. Te eksytte. Menkää mieluummin tonne päin, jos te ihmisten ilmoille halaette. Siellä on semmonen vempai, millä pääsette eteenpäin. Okei, kiitti. Heippa. Moikka! Oota, Oskari, en pysty kävellä noin helvetin lujaa. No okei, mutta mulla ei jäänyt mitenkään hyvä fiilis sitä tyypistä. Mitä se sanoo, jotain satoja vuosia asunut täällä? Ei toi ole mitenkään mahdollista. No älä viitti, siis tommosia tyyppejä on koko maailma täynnä. Ei se varmastikaan meinannut yhtään mitään pahaa. Katoiko se majaa sisälle? No, en mä viittinyt tunkeilla, katoiko sä? Katoin. Mitä siitä? Siellä oli... En mä viitti sanoa. No voi jumalauta, sanon. Siellä oli ihan hirveä iso kasa veitsiä. Oikeesti. Näinkö päästäni keksi? No hyi helvetti. Onkohan se murhaaja? Ai mikä? Ei mikään. Ai onko se joku Siis- murhattu? Ihan sama. Tai kun... Pienenä puhuttiin jostain tyypistä, joka liikkui täällä jotenkin veitsien kaa. Hei kato! Kulkeeko tänään enää edes busseja? Ei kai kello on nyt niin paljon, ettei kulkisi. No musta tuntuu, että me ollaan oltu tuolla metässä ainakin jotain 4 tuntia. Niin no, ei kestä kuvaa odota. Hei, mikä se murhaajan juttu oli? En mä tiedä, unoha se. Ei, mutta sä puhuit jotain jostain murhaajasta. On nyt vaan hiljaa. Ihan vitullinen nälkä. No varmaan kun grilli on vielä auki. Niin no, onkohan täällä lähellä semmoista? Sä vuodat verta. Ihan pikku naarmu vaan. Ai pikku naarmu, kato nyt, että sä tarvit apua. En mä minnekään lääkäriin oo menossa. No ei tässä varmaan muukaan auta. Apteekikkaan ei ole enää auki. Ai ei vai? Hilda, mitä sä teet? Oota! Mikä paikka tää on? Tultiin takaovesta. Täällä on ihan varmasti valvontakameroita. Vitut. Mistä sä oot oppinut kaikkea tällaista? Nyt jos joskus voisit olla edes hetken hiljaa. Voi vittu! Mitä? Voi vittu! Mitä tapahtuu? Eti jotain sineharsoa tai puhistusainetta tai ihan sama jotain mitä voi tarvita. Nyt ulos! Nyt vittu tuu!
No se on vahtimestari täältä Laajavuoren apteekista, Iltoja. No tänne pari nuorehkoa tyyppiä murtautui tuolta takaovesta ja no ei kerkäs livahtaa ennen kuin minä pääsin kimppuun. Kyllä. Tyttö oli huppu päässä, tummat vaatteet. Pojalla varkut. Niin. Kyllä asia selvä. Kuulemi. Se hälytys toimi, vaikka mä tein sen katkaisu ihan oikein. Se varmaan jotain uutta mallia tätä. Ei se haittaa, että näitä sattuu. No kun ei pitäisi sattua. Voiko sä nyt kertoa, että miten? Mä saan murtautua. Niin. Mä nyt vaan oon tämmönen tyyppi ja mä kuljin ennen vähän huonommissa porukoissa ja opin tekee kaikkea. Oi! Vittu! Saanko mä kysyä jotain? Mä kysyt varmaan kumminkin. Joo. Onks sä homo? Ai mistä sä niin päättelet? No näytät siltä. No toi nyt on aika huono perustelu. Entä sä? Mä taian rakastaa sua. Mä kirkastan sua. Sä oot mun koko maailma. Hilda. En mä oo homo. Hilda, pysähy. Mä en vittu oo homo! Joo, okei, mut voitko sä pysähtyä? Hilda, mitä helvettiä? Mä en jaksa. Miten sä et jaksa? Mä en jaksa tätä vitun elämää, siis mä en jaksa. Mä en jaksa tätä vitun pakoilua, mä en jaksa niitä vitun autoja tyyppejä täällä vitun metsässä. Mä niinku... Jalkakin on ihan vitun paskana. Mä en jaksa, kun se et osaa olla vittu yhtään ikinä vittu hiljaa. Ja mä en jaksa. Mä en yhtään jaksa, kun mun pitää vaan kinkata täällä jossain vittu ihan missä vittu helvetissä, en edes tiedä missä. Ja ainut, jota mä joskus rakastin, ainut kuolleet on murrattu. Ja mua epäillään siitä, eikä mä vittu tehnyt sitä. Miksi sua epäillään sit murhasta? En mä tiedä. Kato liftareita. Pysäytä. Moi, mihin päin te olette menossa? Karstulaan, jos pääsis. No mekin ollaan menossa sinne. Hypäkkää kyytiin. Tänne vaan. Sisälle vaan.
Jyväskylästä. Hömmetti. Mekin ollaan tulossa sieltä meidän mummilasta. Ajateltiin ajella tälleen yötä myöten, kun on paljon rauhallisempaa. Ootteko te sukua vai? Joo. Sisaruksia. Eihän uskois, ei. Entä te? No ei me mitään sukua. Ootte pari vai? Oskari tykkää pojista, enkä mä muutenkaan sen kanssa olisi. Kiitti. Jaa. Hei, tää on pirun kova biisi. Eikö suokaan väsytä? No eipä hirveemmin. Aletaan olla kohta jo perillä. Pitäisikö käydä ostaa jotain syömistä? Joo, käy. Mitä sä haluat? En mä oikein tiedä. Varmaan jotain halpaa. Ei oikein rahaa just nyt. Mä voin kyllä ostaa sulle. En mä nyt sulta viitti pyytää. Kyllä viittit. Eikö sun tarvi edes pyytää, kun mä vaadin, että mä saan nyt ostaa sulle jotain? Vitu hitti! Joo. Vitu hitti! Joo, no mä oon varmaan kohta siinä. Mun täytyy nyt lopettaa. Oskari on kaikki hyvin. Sun pitää saada äkkiä jotain juomista. Mitä? Otetaan äkkiä jotain ja lähdetään takas autolle. Tää minä paljon asioista tiedän, mutta sen minä tiedän, että poliisit on ihan teidän kannoilla. Että suosittelen sen pitämään nopean palaverin ja laittamaan pipinää teidän tossuihin nimittäin. Teillä on aikaa ehkä minuutti. Ehkä sitäkään. Mitä sä selität? Siis kuka sä oot? Se on Jona. Mä ja Hilta tavattiin mettässä. Metsässä? Ettekö te oo tulossa Jyväskylästä? Joo, niin olla. Mä nyt ehdi selittää. Jona, mistä sä tiedät, että ne poliisit on meidän perässä ja missä ne on? Mulla on silmät kaikkialla. Mä ihan tuossa kulman takana. Okei, meidän pitää mennä. Kiitos, Jona. Hilda, kytät on täällä! Mitä on tapahtunut? Nyt ei selittää. Voi helvetti! Tää ei tää käynnisty. Ai mitä, miksei? En tiedä, varmaan akku mennyt tai jotain. Hei, väistä. Mihin sä menet? Jodalla on jotain asiaa. Hei, mut en mä voi jättää mun autoa! No, mä voin jäädä tänne ja koittaa saa se toimii. Oikeesti? Joo, oikeesti. Menkää jo. Mistä toi tuli? Ei vittu, se on poliisikoira. Pärjääksä? Vallan hyvin näyttää pärjää. Hypätkää kyytiin! Onks ihan pakko? Eikö se ole mitään muuta vaihtoehtoa? No herra hyvä ja uilivää jos huvit. No ei varmana uija, tuo varmaan jääkylmää. Sitä minäkin. Nyt äkkiä! En mä saa tätä.
Hei, nyt me tarvitaan jotain piristystä tää homma. Oskari, pidätkö näitä? Jaa, tänne. Oh. Noniin, heti paljon pirteempi olo vai mitä, Oskari? Ei saatana! Tää on vittua! Yes. No niin, tällä menolla meidät saa kiinni vaikka kävellen. Mä luulen, että meidät löytää ihan joka tapauksessa, mistä ikinä meitä etitäänkin. Sua nyt ei etsitä yhtään mistään. No, ei tiedä. Tänne! Menikö se? Hei, mä asun tässä jossain 5 kilsan päässä. Mennään sinne. Moi! Oikeesti? Vittu sä oot Nero! Joo, me ollaan tässä salmen toisella puolella nyt. Joo, heippa, nähdään kohta. Etla se auton toimii. Se tulee hakee mut kohta. En ois kyllä arvannut, kun otat teidät kyyti, että päätösi yöuinnille. Joo, en mäkään, jos totta puhutaan. Tiesitkö sä sitä karkumatkasta? No, jos sä nyt puhuttais siitä. Okei. Joo, kyyti tuli. Oh, no mä menen sit varmaan tänne päin. Nähellään. Pitää mennä. Kai me sit nähdään vielä. Vittuako ei se kysyt? Miten meni? Mikä? No se kielimoukarointi. Ai sä näit se? Mullahan oli tässä vittu eturivin paikat. Ihan hyviä se meni kai. Koko maailma katos. Vai? Koko maailma katos.